Eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajaksi Mika Niikon jälkeen nousee perussuomalaisten entinen puheenjohtaja Jussi Halla-aho. Hyvää huomenta ja tervetuloa. Hyvää huomenta, kiitoksia. Niin puoluetoverisi Mika Niikko sai väistyä Ukrainaan liittyvän twiittinsä vuoksi. Niikko kirjoitti, että Ranskan presidentin olisi syytä sanoa suoraan, että Ukraina ei liity NATOon, ja tämä herätti tyrmistystä, sillä se on ristiriidassa Suomen linjan kanssa. Toissa vuonna Niikon osinomistaja Kiinaan kytkeytynyt teknologiayritys puolestaan herätti kysymyksiä. Niin millainen työ nyt on palauttaa ulkoasiainvaliokunnan uskottavuus kohun jälkeen? Niin, en nyt halua lähteä moittimaan kollegaani. Ymmärtääkseni Mika Niikon toimintaan puheenjohtajana on kuitenkin valiokunnassa oltu varsin tyytyväisiä. Ja sikäli kun uskottavuus nyt sitten jonkun mielestä on kärsinyt kolautuksia, niin siihen varmaan voi vaikuttaa uskottavalla työllä. Niin kulisseissa ja vähän julkisuudessakin on vaalikauden aikana kuiskuttu, että valiokunnan arvovalta olisi rapisemassa. Esiin on tuotu ajatusta siitä, että ulkoasiainvaliokunnan painoarvo on ollut laskussa ja sitten puolustusvaliokunnan nousussa. Mitä ajattelet tästä? Ymmärtääkseni ulkoasiainvaliokunnassa on ongelmana tällä vaalikaudella ollut se, että valiokunnan keskusteluja on vuodettu julkisuuteen, mikä on tietysti erittäin epämiellyttävää ja epäasiallista missä tahansa valiokunnassa. Tämä ikävä kyllä näyttää olevan laajeneva ilmiö, että kansanedustajat omista motiiveistaan ja poliittisista syistään juoroavat valiokuntien keskusteluja tai ei-julkisia asiantuntijakuulemisia toimittajaystävilleen. Ja tämä ei voi olla vaikuttamatta kielteisesti siihen, minkälaista tietoa valiokunnilla on mahdollisuus saada omissa kuulemisissaan. Toivon, että tällainen kulttuuri ei leviäisi, vaan pikemminkin vähenisi. Mennään sitten turvallisuuspolitiikkaan, ja kun tuo NATOn Ukrainan liittymisen mahdollisuus tuossa äskenkin jo nousi esille, niin millaisena näet Ukrainan mahdollisuudet liittyä NATOon? No kyllä varmaan kaikki ymmärtävät sen, että kun maa on käytännössä sotatilassa, eikä muutenkaan kaikilta osin täytä niitä kriteerejä, joita NATO jäsenvaltioilleen tai jäsenkandidaateilleen asettaa, niin ei NATO varmaan aivan lähitulevaisuudessa ole, Ukraina ei varmaan aivan lähitulevaisuudessa ole NATOon liittymässä. Jäsenyyden toteutuminen edellyttää paitsi hakijamaan omaa tahtoa myös sitä, että kaikki NATOn nykyiset jäsenmaat hyväksyvät uuden jäsenen. Ja ikävä kyllä NATOkaan ei ulkopoliittisesti ja varsinkaan suhteessa Venäjään ole täysin yhtenäinen, mikä osittain selittyy eri jäsenmaiden historiallisilla suhteilla ja kokemuksilla Venäjän kanssa, osittain kauppapoliittisilla näkemyksillä. Joten en usko, että minkään uuden jäsenmaan hyväksyminen olisi aivan läpihuutojuttu, mutta tietysti varsinkaan Ukrainan kaltaisen maan tapauksessa se varmaan vaatii aikaa ja työtä ja olosuhteiden muuttumista. No, Ukrainan tilanteen takia tämä turvallisuuspolitiikka voi nousta myös eduskunnassa puheenaiheeksi tänä keväänä. Pitäisikö meidän käydä tänä keväänä keskustelua NATO-option lunastamisesta? Niin, kyllä kai tämän niin sanotun NATO-option lunastamisesta käydään kaiken aikaa keskustelua, mutta NATO-keskustelua, kuten ylipäätään turvallisuuspoliittista keskustelua, vaivaa Suomessa ehkä se, että meillä kiihkeät NATOn kannattajat ja toisaalta kiihkeät NATOn vastustajat lähinnä jyrisevät niitä omia kyllä tai ei näkemyksiä, mikä saa sitten sen toisen puolen kaivautumaan entistä syvemmälle omiin poteroihinsa. Ja lisäksi meidän ulkopoliittista ja turvallisuuspoliittista keskusteluamme vaivaa sellainen poliitikkojen sinänsä ihan ymmärrettävä kiusaus pyrkiä ymmärtämään väärin sitä, mitä muut sanovat, tekemään yliampuvia tulkintoja siitä, mitä muut sanovat, ja keräilemään sillä tavoin irtopisteitä. Ja sellaiseen analyyttiseen keskusteluun NATO-jäsenyyden hyvistä ja huonoista puolista ja siihen liittyvistä ongelmista ei kyllä minun mielestäni Suomessa juurikaan ole nähty. Itse olet ollut sitä mieltä, että Suomi olisi pitänyt liittyä NATOon jo 90-luvulla.
Mitä ajattelet asiasta nyt? No, jos Suomi olisi liittynyt NATOon maailmanpoliittisen tilanteen ollessa vähemmän kireä 90-luvun alkupuolella tai loppupuolellakin vielä, niin meidän ei tarvitsisi tänä päivänä käydä tätä keskustelua jonkin todellisen tai vähemmän todellisen NATO-option lunastamisesta tai lunastamatta jättämisestä. Tämä ongelma olisi sillä tavoin ikään kuin ratkaissut itse itsensä. Ja täytyy huomioida se, että valtava enemmistö Länsi-Euroopan maista ja Keski-Euroopan maista ja EUn jäsenmaista kuuluu tällä hetkellä NATOon. Ja sikäli kuin olen seurannut, niin ei näissä maissa jälkikäteen ole käyty minkäänlaista keskustelua tämän NATO-jäsenyyden mielekkyydestä tai siitä, että siitä pitäisi jälkikäteen luopua. Tästä on tullut vähän elämää suurempi kysymys Suomessa, ja jos Suomi olisi niin sanotusti hyvän sään aikana liittynyt NATOon, niin siihen ei tietenkään olisi NATOn kannalta ja muiden NATO-maiden kannalta liittynyt niin paljon ongelmia kuin siihen varmaankin tänä päivänä liittyisi, ja ennen kaikkea siitä ei olisi päässyt Suomessa muodostumaan tällaista elefanttia olohuoneessa tai mörköä, jota kierretään kuin kissa kuumaa puuroa. Tulkitsenko tämän oikein, että kannatat liittymistä, mutta ajattelet, että nyt ei ole oikea hetki? Sanotaan, että minä yritän analysoida ja tunnistaa niitä ongelmia, joita NATO-jäsenyyden hakemiseen tämän päivän maailmassa liittyisi. Meillä on suurta erimielisyyttä tai epävarmuutta siitä, että miten tämä prosessi ylipäätään toteutuisi. Pitäisikö siitä järjestää jonkinlainen laaja kansalaiskeskustelu, pitäisikö siitä järjestää kansanäänestys, jos pitäisi, miten pystyttäisiin estämään sellainen repivä keskustelu, joka entisestään syventää polarisaatiota Suomessa, miten pystyttäisiin torjumaan ulkoapäin hyvin todennäköisesti tulevaa varsin aggressiivista hybridivaikuttamista. Tähän liittyy ongelmia, ja minun mielestäni olisi paljon järkevämpää ja hedelmällisempää puhua tällä tasolla tästä kysymyksestä kuin ainoastaan tyytyä jyrisemään yksiselitteisiä ja kategorisia kyllä tai ei kantoja NATO-jäsenyyteen. Jatketaan eteenpäin. EU-maat vastasivat yhdessä Venäjän ulkoministerin Sergei Lavrovin kirjeeseen Venäjän turvallisuuspoliittisista vaatimuksista ja pyytävät, että Venäjä vetäisi joukkoja pois Ukrainan rajan läheltä ja sitten Valko-Venäjältä. Näitä kansallisia vastauksia nimenomaan pyytänyt Lavrov eilen sitten jyrähti, että tämä tarkoittaa nyt neuvottelujen katkeamista. Mitä ajattelet siitä, että millaisessa tilanteessa suhteemme Venäjän kanssa, Suomen ja EUn suhde on? No, itse seurasin tätä Euroopan unionin ja Venäjän suhteiden romahdusta vuodesta 2014 alkaen Euroopan parlamentissa ja sain siitä melko hyvän, minulla oli melko hyvät näköalat katsella sitä kehitystä. Oma näkökantani on se, kun sanoin tässä muutama päivä sitten, että neuvotteleminen Venäjän kanssa on hiukan ongelmallista, niin en tarkoittanut sitä, että ylipäätään ei pitäisi keskustella Venäjän kanssa. Tietenkin pitää, mutta pitää olla hyvin tarkkana siitä, että mistä neuvotellaan. Minun mielestäni esimerkiksi toisen valtion alueen laiton miehitys tai sotatoimet toista valtiota vastaan eivät ole oikein asia, josta voisi saavuttaa kompromissia. Niissä on yksi selkeä oikea toimintatapa. Se on se, että Venäjä tietysti vetäytyy miehittämältään Krimiltä, joka on se varsinainen alkuongelma tässä. Ja se, että Venäjä lopettaa terroristisen toiminnan tukemisen ja rahoittamisen Itä-Ukrainassa. Ja tässä tilanteessa ennen kaikkea, että Venäjä lopettaa sodalla uhkaamisen. Et nämä ovat minun mielestäni ne asiat, jotka ovat edellytyksiä sille, että että suhteet Venäjän ja Euroopan unionin välillä voivat normalisoitua. Niin kuin puhuit tosiaan siitä, että diplomatialla ei välttämättä kovin pitkälle päästä tällaisessa tilanteessa, niin kuitenkin haluat pitää keskusteluyhteyttä yllä. Ehdottomasti keskusteluyhteyttä täytyy pitää yllä, koska muuten
Muuten tästä konfliktista tulee entistä enemmän arvovaltakysymys ja Venäjä kokee olevansa pakotettu esimerkiksi sotilaalliseen toimiin, jos Venäjällä voimistuu se kokemus ja tuntemus siitä, että Venäjää ei kuunnella. Tietenkin pitää kuunnella, mutta Venäjän taktiikkana vuodesta 2014 lähtien on ollut luoda jatkuvasti uusia konflikteja tavallaan peittämään sitä edellistä konfliktia. Viittaan tällä siihen, että alkuperäinen ongelmahan tässä on se, että Venäjä miehittää Krimiä ja on liittänyt sen niin sanotusti alueisiinsa. Tämä on se asia, josta pitäisi ennen kaikkea keskustella, mutta Venäjä on luonut tämän konfliktin puskuriksi ja suojaksi konfliktin Itä-Ukrainaan, jolloin Krimi on ikään kuin unohtunut. Ja nyt se uhkaa invaasiolla Ukrainaa, joka on tavallaan sitten sysännyt hiukan katveeseen tämän Itä-Ukrainan konfliktin. Tämä on tapa, jolla Venäjä toimii tässä tilanteessa ja meidän täytyy pitää koko ajan kirkkaana omassa mielessämme se, että mistä me neuvottelemme Venäjän kanssa, kun Venäjä selkeästi pyrkii siirtämään jatkuvasti maalitolppia ja keskustelun aihetta. Luomaan tänne epävarmuutta. No kun tilanne on kerran tällainen, niin olisiko Suomenkin syytä viedä aseita Ukrainaan? No ehkä muutama päivä sitten olisin voinut vielä tästä asiasta huolettomammin ilmaista omia henkilökohtaisia mielipiteitä, niin nyt tässä uudessa tilanteessa tietysti joudun ottamaan huomioon sen, miten kaikkia sanomisiani tulkitaan. Mutta en missään tapauksessa tuomitse niitä lukuisia länsimaita, kuten Britanniaa, Yhdysvaltoja, Puolaa, jotka toimittavat materiaalista apua diplomaattisen tuen lisäksi Ukrainalle. Niin kuin olen sanonut, Venäjällä ei ole mitään sellaisia tavoitteita Ukrainan suhteen, jotka olisivat hyväksyttävissä. Ja uskon, että paras ja toimivin tapa estää tämän tilanteen kärjistyminen sodaksi on kaikin tavoin vahvistaa Ukrainan kykyä puolustaa omaa itseään, koska se nostaa myös sotilaallisten toimien kynnystä Venäjän taholta. No siellä on tosiaan Valko-Venäjä ja Venäjän yhteiset sotaharjoitukset käynnissä. Yhdysvallat kehottanut nyt Ukrainassa olevia kansalaisiaan poistumaan maasta välittömästi. Vielä aikaisemmin puhuu siitä, että harkitsemaan poistumista. Miten todennäköisenä pidät hyökkäystä Ukrainaan Venäjän taholta? No tällaisten ennusteiden tekeminen on tietysti aivan turhaa, eikä minulla ole niin mitään eväitä. Kukaan ei todellisuudessa tiedä, mitä venäläiset aikovat tehdä. Voi olla, että venäläisillä itselläänkään ei ole täysin selkeää käsitystä siitä, mitä he aikovat tehdä, vaan kyse on pikemminkin siitä, että pidetään jatkuvassa jännitystilassa ja epävarmuuden tilassa muuta maailmaa ja ennen kaikkea ylläpidetään epävakautta Ukrainassa, koska se palvelee Venäjän strategisia intressejä Ukrainassa. Onko suomalaisten turvallista olla Ukrainassa tällä hetkellä loppuun lyhyesti? Ulkoministeriö on varmasti oikea taho kommentoimaan tällaisia kysymyksiä. Kiitoksia Jussi Halla-aho. Kiitos paljon.